Oppitunti 1. Lääketieteellisen avun merkitys. On selvää, että Lääkärit ilman rajoja järjestön työ on erittäin tärkeää. Todellakin. Tämän järjestön vapaaehtoiset ovat todella sankarillisia ja tarjoavat ratkaisevan tärkeää lääketieteellistä apua kriisialueilla. Ihailen heidän sitoutumistaan, sellaisen työn tekemiseen tarvitaan erityinen ihminen. Täysin. He kohtaavat usein haastavia olosuhteita, mutta silti he jatkavat apua tarvitsevia. En voi edes kuvitella, millaista tunnekuormitusta sen on kannettava heiltä. Se vaatii tietysti valtavaa sinnikkyyttä ja myötätuntoa. Ehkä meidän pitäisi tukea heidän pyrkimyksiään. Se on hieno idea. Voisimme järjestää varainkeruu- tai tiedotuskampanjan. Kyllä. Tietoisuuden lisääminen heidän työstään voi innostaa muita osallistumaan. Tässä on tehdä positiivinen vaikutus maailmaan, askel kerrallaan. Oppitunti 2. Stressi ja itsehoito. Tunnen oloni stressaantuneeksi tulevista kokoomusaistani, ne näyttävät jyräävän ylitseni. Hengitä syvään, olet valmistautunut hyvin ja on tärkeää luottaa kykyihisi. Kiitos. Unohdan usein hengittää, kun tunnen olevani ylivoimainen. Me kaikki teemme. Joskus yksinkertainen tauko voi tehdä ihmeitä mielentiloillemme. Se on totta. Ehkä minun pitäisi sisällyttää enemmän rentoutustekniikoita rutiiniini. Täysin. Meditaatio tai jopa lyhyt kävely voi auttaa puhdistamaan mielesi. Yritän löytää aikaa itselleni kaaoksen keskellä. Kuulostaa viisaalta suunnitelmalta. Muista, että hyvinvointisi on yhtä tärkeää kuin opinnot. Tässä työn ja itsehoidon tasapainottaminen tehokkaasti. Oppitunti 3. Muotitarpeet. Tarvitsen trendikkäitä farkkuja ja rentoja toppeja päivittäiseen käyttöön. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Monipuolinen vaatekaappi tekee pukemisesta niin paljon helpompaa. Täsmälleen. Huomaan usein tuijottavani täyttä vaatekaappia, mutta silti tuntuu, ettei minulla ole mitään päällä pantavaa. Voin samaistua. On välttämätöntä, että sinulla on niittejä, joita voidaan sekoittaa ja sovittaa yhteen. Ehkä meidän pitäisi käydä yhdessä ostoksilla, voisin käyttää muotineuvoja. Olisin iloinen. Soppailu ystävän kanssa tekee siitä aina nautinnollisempaa. Lisäksi voisin käyttää toista mielipidettä siitä, mikä näyttää hyvältä minussa. Täysin. Olen varma, että löydämme upeita kappaleita, jotka sopivat tyyliisi. Onnistunut ostosseikkailu edessä. Oppitunti 4. Haasteiden navigointi. Joka tilanteessa se sisältyy perustavanlaatuiseen ulospääsyyn. Mielenkiintoinen näkökulma. Väitätkö, että jokaiseen ongelmaan on aina ratkaisu? Nimenomaan. On etsittävä ulospääsyä missä tahansa ulottuvuudessa, taloudellisessa, sosiaalisessa tai poliittisessa. Se on syvällinen ajatus. Se tarkoittaa, että haasteet voivat johtaa kasvuun ja muutokseen. Todellakin. Vaikeuksien hyväksyminen saattaa johtaa meidät innovatiivisiin ratkaisuihin. On olennaista pysyä ennakkoluulottomana ja mukautuvana vastoinkäymisissä. Täysin. Ehkä meidän pitäisi alkaa nähdä esteitä peiteltyinä mahdollisuuksina.
Olen täysin samaa mieltä. Kasvatetaan ajattelutapaa, joka ottaa haasteet vastaan. Tässä on löytää polkuja jokaisen tiellemme tulevan myrskyn läpi. Oppitunti 5. Hallituksen muutos. Hallituksen on muututtava. Tarvitsemme uuden hallituksen uudelle vuosisadalle. Olen samaa mieltä. On ratkaisevan tärkeää, että johtajuus kehittyy vastaamaan modernin yhteiskunnan tarpeita. Vaadimme johtajia, jotka ovat tarpeeksi nöyriä, jotta he eivät yritä pakottaa vanhentuneita ideoita. Todellakin. Tuoreet näkökulmat voivat edistää edistystä ja innovaatioita. Mitkä ovat mielestäsi tärkeimmät ominaisuudet uusilla johtajilla? Uskon, että empatia ja sopeutumiskyky ovat tärkeitä nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Täysin. Johtajien on oltava yhteydessä palvelemiinsa ihmisiin ja vastata heidän tarpeisiinsa. On myös erittäin tärkeää, että ne rohkaisevat osallistumista ja osallisuutta hallintoon. Tässä on tulevaisuuden visioiminen johtajilla, jotka inspiroivat ja yhdistävät. Oppitunti 6. Konfliktien hallinta. Kyllä, minulla on ollut osani konflikteista työpaikalla. Entä sinä? Onko vinkkejä niiden tehokkaaseen hallintaan? Olen oppinut, että konfliktien nopea ratkaiseminen on ratkaisevan tärkeää. Olen täysin samaa mieltä. Keskustelujen viivästyminen johtaa usein väärinkäsityksiin. Täsmälleen. Katson myös, että konfliktien lähestyminen diplomaattisesti voi tuottaa parempia tuloksia. Kyllä. On tärkeää kommunikoida avoimesti kunnioittaen samalla. Ehkä meidän pitäisi harjoitella roolipeliskenaarioita parantaaksemme taitojamme. Kuulostaa hauskalta ja käytännölliseltä idealta. Harjoittelun kautta oppiminen on tehokasta. Tästä tulee yhdessä konfliktin ratkaisuasiantuntijoita. Oppitunti 7. Tasainen maa ja maatalous. Maa on melko tasaista, eikä sitä ympäröi vesi. Kyllä, olen kuullut, että he kasvattavat vehnää Saskatchewanissa, mikä on kiehtovaa. Täysin. Maiseman poikki ulottuvat laajat kentät ovat varsin vaikuttavia. On hämmästyttävää, kuinka tällainen tasainen maasto voi tuottaa runsasta satoa. Todellakin. Ilmaston ja maaperän olosuhteiden tulee olla ihanteelliset maanviljelylle. Voin kuvitella kultaisen vehnän kauneuden huojuvan tuulessa sadonkorjuun aikana. Sen täytyy olla näkemisen arvoinen. Ehkä meidän pitäisi käydä sadonkorjuun aikana. Se kuulostaa upealta. Voisimme nähdä koko prosessin omakohtaisesti. Täällä voit tutkia maatalouden ihmeitä ja luonnon kauneutta. Oppitunti 8. Vaikuttavat aikataulut. Aika vaikuttavalta kuulostaa tuo aikataulu. Miten onnistut sovittamaan kaiken? Rehellisesti sanottuna minulla on vaikeuksia löytää aikaa säännöllisille toimille. Voin samaistua. Työn ja henkilökohtaisen elämän tasapainottaminen voi usein tuntua ylivoimaiselta. Todellakin. Joskus toivon ylimääräistä tuntia vuorokaudessa vain itselleni. Ehkä meidän pitäisi priorisoida tehtävämme ja asettaa rajat ajallemme. Tuo kuulostaa viisaalta lähestymistavalta. Organisaatio voi lisätä tehokkuutta. Kyllä. Tuetaan toisiamme hallittavissa olevien aikataulujen luomisessa.
Rakastaisin sitä. Yhdessä voimme varata aikaa sille, mikä on todella tärkeää. Tässä löytää tasapaino ja nauttia elämästä täydellisemmin. Oppitunti 9. Tuottavuus ja palautuminen. Täysin. Tuottavuuden kannalta on välttämätöntä pitää 1 tai 2 vapaapäivää lihasten palautumista varten. Olen täysin samaa mieltä. Ilman palautumista kehomme ei voi toimia parhaimmillaan. Kuinka pysyt motivoituneena varmistaaksesi, että pidät nämä lepopäivät? Muistutan itseäni, kuinka paljon vahvempi tunnen oloni sen jälkeen, kun annan lihakseni parantua. Se on loistava strategia. Tunnen usein syyllisyyttä tauon pitämisestä. Ymmärrän. Mutta jopa urheilijat ottavat lomaa antaakseen kehonsa palautua. Todellakin. Ehkä minun pitäisi alkaa nähdä lepopäivät välttämättömänä osana harjoitteluani. Kyllä. Kyse on tasapainosta, kovasti työskentelemisestä ja sen jälkeen palautumisesta. Otan näkökulmasi käyttöön. Täällä vahvempia lihaksia ja älykkäämpää harjoittelua. Oppitunti 10. Ajanhallinta. Se on ollut haaste viime aikoina. Minusta tuntuu, ettei minulla ole koskaan tarpeeksi aikaa itselleni. Tuo on aika suhteellista. Elämässä on tapana kasata velvollisuuksia, eikö niin? Todellakin. Mietin usein, pitäisikö minun palkata aikapäällikkö pitämään minut ajan tasalla. Ajanhallinta kuulostaa erinomaiselta sijoitukselta. Maksan sinulle kahvia ja kiitollisuutta. Täsmälleen. Ehkä minun pitäisi tehdä haastatteluja tehtävää varten. Kuvittele vain ansioluettelot, ajan tuhlaamisen ja viivyttelyn hallinnan asiantuntija. Palkkasin varmasti sellaisen, joka väittää hallitsevansa tasapainotaidon. Kyllä. Mielestäni meidän pitäisi pohtia tapoja viettää enemmän henkilökohtaista aikaa. Loistava idea. Tehkäämme suunnitelma priorisoidaksemme itsemme kaaoksen keskellä. Oppitunti 11. Vaikutus sosiaaliseen mediaan. Olen samaa mieltä, heidän sosiaalisen median alustojen käyttö on kiitettävää. Täysin. Se voi olla tehokas työkalu yhteydenpitoon ja luovuuteen. Todellakin. Jotkut ihmiset onnistuvat inspiroimaan tuhansia yhdellä viestillä. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka yksi kuva voi herättää liikkeen tai trendin. Joskus mietin, voisinko koskaan luoda sisältöä, joka resonoi niin paljon. Et koskaan tiedä ennen kuin yrität. Ehkä sinulla on piilotettu lahjakkuus, joka odottaa löytämistäsi. Ehkä minun pitäisi alkaa dokumentoimaan seikkailujani, yksi postaus kerrallaan. Se on loistava idea. Kokemuksesi ansaitsevat jakamisen. Tässä innostuneena sosiaalisen median maailmaan. Oppitunti 12. Konfliktin ratkaisu. Onko neuvoja konfliktien tehokkaaseen käsittelyyn? Mielestäni on parasta käsitellä niitä nopeasti ja diplomaattisesti. Se on erinomainen neuvo. Konfliktin välttäminen usein pahentaa tilannetta. Täsmälleen. Se on kuin antaisi pienen tulen kasvaa raivoavaksi helvetiksi. Sammutan liekit mieluummin aikaisin. Kyllä. Avoin viestintä on avainasemassa väärinkäsitysten ratkaisemisessa.
Ehkä minun pitäisi harjoitella diplomaattisia taitojani pienistä erimielisyyksistä alkaen. Loistava idea. Se on loistava tapa rakentaa luottamusta konfliktien ratkaisemiseen. Tässä kohtaa erojamme armolla ja ymmärryksellä. Oppitunti 13. Kaapin järjestäminen. Tuntuu hienolta, että vaatekaappi on siisti, eikö niin? Täysin. Järjestetyissä tiloissa on jotain tyydyttävää. Ehdottomasti. Se vähentää stressiä ja helpottaa asioiden löytämistä. Kyllä. Sotkuton ympäristö johtaa usein sotkuttomaan mieleen. Järjestin kerran vaatekaappini ja löysin vaatteita, jotka olin unohtanut. Se on aina iloinen yllätys. Se on kuin ostaisit omassa vaatekaapissasi. Pitäisi tehdä useammin. Siisti vaatekaappi voi jopa inspiroida uusia asuyhdistelmiä. Todellakin. Ehkä meidän pitäisi järjestää kaappiorganisaatiojuhlat. Rakastan sitä ideaa. Yhdessä voimme luoda tyylikkään ja rauhallisen tilan. Oppitunti 14. Väriasetukset. Se näyttää hyvältä, mutta mielestäni pidän jostain vaaleammasta väristä. Ymmärrän täysin. Vaaleat värit tuntuvat usein virkistävämmiltä ja elävämmiltä. Täsmälleen. Ne voivat piristää huonetta ja luoda iloisen ilmapiirin. Kyllä. Lisäksi ne heijastavat enemmän valoa, jolloin tilat tuntuvat suuremmilta. Olen huomannut sen. Se on kuin älykäs optinen illuusio. Ehkä meidän pitäisi tutkia yhdessä joitain vaaleampia sävyjä. Loistava idea. Mielenkiinnolla odotan, mitä vaihtoehtoja on tarjolla. Lähdetään tälle värikkäälle matkalle. Tässä on tarkoitus muuttaa tilamme täydellisillä sävyillä. Oppitunti 15. Ostosten budjetointi. Kuulostaa kivalta. Paljonko käytit siihen? Käytin noin $50, mikä mielestäni oli varsin kohtuullinen saamaani kohtaan. Se on loistava sopimus. On aina ilahduttavaa löytää arvoa ostoksista. Olen samaa mieltä. Se tuntuu minivoitolta, kun pysyt budjettisi sisällä. Täysin. Olen usein huomannut, että pieni suunnittelu säästää paljon rahaa. Kyllä. Ehkä meidän pitäisi luoda ostoslista varmistaaksemme, ettemme kuluta liikaa. Viisas strategia. Näin voimme keskittyä siihen, mitä todella tarvitsemme. Tehdään budjettimme pitämisestä hauska haaste. Tsemppiä taitaviin ostoksiin ja taloudellisiin voittoihin. Oppitunti 16. Koulutusmatka. Alun perin opiskelin yliopistossa lääketiedettä, mutta myöhemmin siirryin opiskelemaan uskontoa. Se on kiehtova siirtymä. Mikä sai tällaisen painopisteen muutoksen? Löysin syvän kiinnostuksen elämän filosofisiin puoliin. Se on ihanaa. Sen on täytynyt rikastaa ymmärrystäsi ihmiskokemuksesta. Todellakin. Uskon, että molemmat alat tarjoavat arvokkaita näkemyksiä olemassaolostamme. Täysin.
On hämmästyttävää, kuinka monipuolinen tieto voi muokata näkökulmiamme. Ehkä meidän pitäisi keskustella myös koulutusmatkastasi. Olen utelias kuulemaan siitä. Haluaisin jakaa. Koulutus johtaa usein odottamattomiin polkuihin ja löytöihin. Tässä oppimisen matkalle, minne se meidät johtaakin. Oppitunti 17. Kysymyksiin vastaaminen. Miten vastasit tähän haastavaan kysymykseen kokouksen aikana? Annoin esimerkin aiemmasta työpaikasta, joka tuntui resonoivan hyvin kaikkien kanssa. Se on fiksu lähestymistapa. Konkreettiset esimerkit selventävät usein abstrakteja ajatuksia. Todellakin. Se auttaa yleisöä saamaan yhteyden tietoon henkilökohtaisella tasolla. Minusta tarinankerronta voi olla tehokas työkalu ammattimaisissa olosuhteissa. Täysin. Se lisää inhimillistä kosketusta, joka tekee sisällöstä suhteellisemman. Ehkä minun pitäisi harjoitella omien kokemusteni yhdistämistä vastauksiin. Se on loistava idea. Henkilökohtaiset anekdootit voivat jättää pysyvän vaikutuksen. Tästä tulee entistä kiinnostavampia kommunikoijia yhdessä. Oppitunti 18. Esityksen suunnittelu. Meidän on viimeisteltävä esitys tänään, se on ratkaisevan tärkeää tulevan tapaamisemme kannalta. Erinomainen. Tapaamme tunnin kuluttua varmistaaksemme, että kaikki on kiillotettu ja valmis. Kuulostaa suunnitelmalta. Tuon viimeisimmät tiedot näkemyksiemme tueksi. Täydellinen. Valmistelen visuaaliset apuvälineet, sillä visuaalit voivat parantaa viestiämme merkittävästi. Todellakin. Hyvin jäsennelty esitys voi tehdä pysyvän vaikutuksen. Kyllä. Minun on myönnettävä, että olen hieman hermostunut, mutta uskon, että pärjäämme hyvin. Hieman hermostuneisuus on luonnollista. Se osoittaa, että välität lopputuloksesta. Se on totta. Yhdistetyillä ponnisteluillamme en epäile, että teemme vaikutuksen kaikkiin. Tässä onnistunut esitys ja sen vaikutus. Oppitunti 19. Tietoisuuden tärkeys. Salman Rushdien kirja The Satanic Verses on herättänyt merkittävää keskustelua vuosien varrella. Todellakin. Sen vastaanotto korostaa sananvapauden monimutkaisuutta. On kiehtovaa, kuinka kirjallisuus voi herättää näin voimakkaita reaktioita ja keskustelua. Kyllä. Se toimii muistutuksena taiteellisen vapauden mukanaan tuomista vastuista. Ihmettelen usein, kuinka kirjailijat navigoivat luovuuden ja kiistan välisellä hienolla rajalla. Sen täytyy olla haastavaa. Silti heidän rohkeutensa puhua on kiitettävää. Ehkä meidän pitäisi kaivaa syvemmälle sensuurin vaikutuksiin kirjallisuudessa. Se kuulostaa kiehtovalta. Tutkitaan yhdessä tämän asian laajempaa kontekstia. Täällä voit osallistua merkityksellisiin keskusteluihin kirjallisuudesta ja sen vaikutuksista. Oppitunti 20. Pocahontasin vetoomus. 12-vuotias tytär anoi henkensä, hänen sanoillaan ei ollut vaikutusta. Se on koskettava hetki historiassa. Pocahontasin vetoomus havainnollistaa myötätunnon voimaa. Kyllä. Hänen rohkeutensa tällaisten vastoinkäymisten edessä on todella inspiroivaa. Se on muistutus siitä, kuinka lapsilla voi olla viisautta yli vuosien.
Todellakin. Se saa pohtimaan viattomuuden vaikutusta myrskyisinä aikoina. Voin vain kuvitella tunteita, joiden on täytynyt täyttää ilma tuona hetkenä. Se on voimakas tarina, joka korostaa ihmissuhteiden monimutkaisuutta. Täysin. Ehkä meidän pitäisi syventää tätä historiaa ja oppia lisää. Loistava idea. Historialla on meille niin paljon opetettavaa, jos haluamme kuunnella. Oppitunti 20. Ristiriitojen hyväksyminen. Klovnin vaistot, olipa myrsky kuinka suuri tahansa, ohjaavat minua ristiriitojen ja paradoksien läpi. Se on melkoinen lausunto. Se ehdottaa leikkisää lähestymistapaa elämän haasteisiin. Todellakin. Ristiriitojen hyväksyminen mahdollistaa rikkaamman kokemuksen. Se on kuin huumoria löytäisi kaoottisinakin hetkinä. Nimenomaan. Elämä on liian lyhyt ottamaan kaiken vakavasti. Ja joskus nauru on paras tapa navigoida vaikeuksien läpi. Kyllä. Se voi muuttaa rankimmat myrskyt kevyeksi seikkailuksi. Kyllä. Otetaan tämä filosofia käyttöön jokapäiväisessä elämässämme. Upea idea. Omaksutaan järjettömyydet ja nautitaan kyydistä. Oppitunti 22. Stressin hallinta. Tunnen oloni melko stressaantuneeksi tulevista kokoomusaistani, ne näyttävät jyräävän ylitseni. Hengitä syvään, olet valmistautunut hyvin ja on tärkeää luottaa kykyihisi. Kiitos. Unohdan usein hengittää, kun paine kohoaa. Se tapahtuu meidän parhaille. Ehkä jotkut rentoutumistekniikat voisivat auttaa lievittämään tätä stressiä. Se on loistava idea. Minun pitäisi sisällyttää meditaatio tai joogarutiiniini. Kyllä. Lyhytkin kävelymatka voi tehdä ihmeitä ajattelutavallesi ja vähentää ahdistusta. Yritän löytää aikaa itselleni opiskelun kaaoksen keskellä. Kuulostaa viisaalta päätökseltä. Muista, että hyvinvointisi on yhtä tärkeää kuin opinnot. Tässä on tasapainotettava akateeminen vastuumme itsehoidosta. Oppitunti 23. Fashion Essentials. Tarvitsen trendikkäitä farkkuja ja rentoja toppeja päivittäiseen käyttöön. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Monipuolinen vaatekaappi tekee pukemisesta niin paljon helpompaa. Huomaan usein tuijottavani täyttä vaatekaappia, mutta silti tuntuu, ettei minulla ole mitään päällä pantavaa. Voin samaistua. On välttämätöntä, että sinulla on niittejä, joita voidaan sekoittaa ja sovittaa yhteen. Ehkä meidän pitäisi käydä yhdessä ostoksilla, voisin käyttää muotineuvoja. Olisin iloinen. Soppailu ystävän kanssa tekee siitä aina nautinnollisempaa. Lisäksi voisin käyttää toista mielipidettä siitä, mikä näyttää hyvältä minussa. Täysin. Olen varma, että löydämme upeita kappaleita, jotka sopivat tyyliisi. Onnistunut ostosseikkailu edessä. Oppitunti 24. Lisävarusteasetukset. Pidän siitä, että ensimmäisessä on pidempi olkahihna olkapäälle tai crossbody käyttöön. Se on erittäin käytännöllinen valinta. Pitkät olkaimet tarjoavat usein monipuolisuutta laukun kantamiseen. Täsmälleen.
Minusta on parempi, että voin valita, miten tyylitän sen asuni perusteella. Se on kuin omistaisi molempien maailmojen parhaat puolet. Onko sinulla mielessäsi erityisiä värejä? Kallistun johonkin neutraaliin, joka voi täydentää erilaisia asuja. Älykäs valinta. Neutraalit värit ovat yleensä ajattomia ja helppoja yhdistää. Lisäksi voin välttää vaivaa löytää yhteensopivia lisävarusteita. Kyllä. Katsotaanpa joitain vaihtoehtoja, jotka sopivat täydellisesti kriteereihisi. Olen innoissani nähdessäni, mitä löydämme. Oppitunti 25. Kokouksen esityslista. Onko kokouksemme esityslistalla muita aiheita? Kyllä, käymme läpi myyntiraportin ja keskustelemme parannusstrategioista. Se kuulostaa elintärkeältä. Suorituskykymme analysointi voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Täysin. On tärkeää ymmärtää, mikä toimii ja mikä vaatii säätöä. Pitäisikö meidän ottaa myös palautetta tiimiltä mukaan keskusteluumme? Se olisi hieno idea. Ryhmän panos voi usein paljastaa näkökulmia, jotka saatamme jättää huomiotta. Lisäksi se edistää yhteistyöympäristöä, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu. Kyllä. Kannustetaan avointa viestintää kokouksen aikana. Tässä on tuottavia keskusteluja ja tehokkaita strategioita. Oppitunti 26. Joogamattosuosituksia. Etsin joogamattoa. Onko suosituksia mistä ostaa? Täysin. Saatavilla on erinomaisia vaihtoehtoja sekä paikallisissa myymälöissä että verkossa. Siitä on apua. Pidän parempana matosta, joka tarjoaa hyvän pidon ja iskunvaimennuksen mukavuuden vuoksi. Kyllä. Se on välttämätöntä harjoitteluun ilman huolta liukastumisesta. Olen kuullut, että jotkut merkit tarjoavat ympäristöystävällisiä mattoja, mikä olisi ihanteellinen. Aivan oikein. Kestävän kehityksen tuotteiden tukeminen on aina hyvä valinta. Selvittelen noita vaihtoehtoja. Ehkä voisimme käydä yhdessä ostoksilla. Rakastaisin sitä. Pieni joogavarusteiden ostaminen kuulostaa hauskalta. Tässä on löytää täydellinen joogamatto harjoitteluun. Oppitunti 27. Suorituskyvyn optimointi. Olen kuullut siitä ennenkin, kokeilemme ehdottomasti. Onko muita neuvoja suorituskyvyn optimoimiseksi tässä projektissa? Uskon, että selkeiden tavoitteiden ja määräaikojen asettaminen voi auttaa meitä pysymään raiteilla. Täysin. On välttämätöntä, että meillä on etenemissuunnitelma, joka ohjaa toimiamme. Lisäksi säännölliset sisäänkirjautumiset voivat auttaa meitä pysymään vastuullisina ja mukautumaan tarvittaessa. Kyllä. Viestintä on avainasemassa sen varmistamiseksi, että kaikki ovat linjassa tavoitteiden kanssa. Ehkä meidän pitäisi järjestää viikoittaisia tapaamisia keskustellaksemme edistymisestämme. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Varmistamme, että pysymme keskittyneinä ja motivoituneina. Tästä onnistunut ja tuottava yhteistyö. Oppitunti 28. Halloween hauskaa. Oven avaava aikuinen teeskentelee peloissaan ja laittaa sitten karkkia jokaisen lapsen auki olevaan pussiin. Se kuulostaa hauskalta ja leikkisältä Halloween perinteeltä. Kyllä.
Se lisää yllätyksen elementin, josta lapset varmasti nauttivat. Voin vain kuvitella ilon heidän kasvoillaan, kun he saavat herkkuja. Täsmälleen. Se on ihana tapa olla tekemisissä yhteisön kanssa tänä juhlakautena. Ehkä meidän pitäisi harkita oman Halloween-tapahtumamme järjestämistä ensi vuonna. Rakastaisin sitä. Voisimme olla luovia pukujen ja koristeiden kanssa. Kyllä. Tehdään siitä unohtumaton kokemus kaikille mukana olleille. Tässä ilon ja karkkien levittäminen Halloweenin aikana. Oppitunti 29. Myymälän aukioloajat. Anteeksi, kuulitko lennolle ilmoituksen? Kyllä, he sanoivat, että lentomme on nyt nousemassa, mikä on melko jännittävää. Toivon, että pääsemme turvallisuuden läpi nopeasti. En halua missata lentoa. Täysin. Mitä nopeammin pääsemme kyytiin, sitä nopeammin voimme rentoutua. Mietin, onko lentokentällä vielä yhtään kauppaa auki viime hetken välipalaa varten. Se on hyvä kysymys. Uskon, että jotkut kaupat pysyvät auki viimeiseen lentoon asti. Katsokaamme terminaalikartoista, mitä vaihtoehtoja on saatavilla. Kyllä. Otan mieluummin jotain herkullista kuin olisin nälkäinen lennolla. Tässä sujuvaa matkaa ja maukkaita välipaloja ennen lähtöä. Oppitunti 30. Tuottavuus ja ryhmätyö. Tehokkuuden varmistamiseksi on tärkeää delegoida tehtäviä tiimillesi. Olen tehnyt niin, mutta tunnen syyllisyyttä, kun annoin heille liikaa työtä. Se on ymmärrettävää. On kuitenkin tärkeää muistaa, että tiimityö voi keventää kuormaa. Kyllä, unohdan usein, että yhteistyö voi johtaa parempaan tuottavuuteen. Täsmälleen. Vastuun jakaminen antaa jokaisen panostaa vahvuuksiinsa. Ehkä minun pitäisi muistuttaa itseäni, että tiimini on innokas auttamaan. Se on hieno ajattelutapa. Se lisää yhteisöllisyyden ja tuen tunnetta. Työskentelen tämän näkökulman parissa. Kiitos kannustuksestasi. Tässä on hyvä tehdä ryhmätyö ja saavuttaa tavoitteemme yhdessä.